Keskellä prätkäbisnekseen iskenyttä öljykriisiä ja ajokorttipakkoa Thor Brandt löytää kuitenkin tuotevalikoimaansa uuden menestystuotteen. Perheen nuorille suunnatun mankkimopon. Et kyllähän mankki, siis se on niin erilainen, se lupaa ihan erilaisia asioita. Ja esineenä ja teknologisena ratkaisuna se on jälleen niin kuin kerrassaan kiehtova. Pienet pyörät ja mopo, joka on nelitahtinen. Thor Brandt oli oikeastaan ihan yksin tämän ajatuksen takana. Kukaan ei häntä tukenut yrityksessä, mutta Thor Brandt vain jääräpäisesti eteenpäin vei sitä hommaa. Ja siihen aikaan mopo oli todella hankala saada tyypitettyä Suomen olosuhteisiin. Thor Brandt pisti sen jenkkikassiin, sen moottori ja meni Tukholman puolelle. Siellä oli lähin tämmöinen tehomittauspenkki ja siinä se oli ylitehoinen mopon moottoriksi, mutta siihen laitettiin semmoinen holkki, krympattiin niin sanottu sinne kaaseri imuaukkoon, pienennettiin sitten imuaukkoon ja näin saatiin se teho 1,5 hevosvoimaa. Ja Thor Brandt mulle sanoi henkilökohtaisesti, että ehkä siihen auttoi pikkasen tuo konjakkipullo, että saattiin se 1,5 hevosvoimaa. Kun mopot oli Suomessa ollut lainsäädännöllä tehty vähän semmoista, voisiko sanoa niin kuin rimpuloiksi, ne oli kevytrakenteisia ja muuta, niin ei ne oikein vakuuttanut, että sit kun tämmöinen mopo, mikä on oikeasti tehty niin kuin moottoripyörän pienoiskoossa, niin kyllä se oli ihan erilainen fiilis. Mä oon ollut tosi pieni, kun mä oon saanut ensikosketuksen Honda Mankkiin. Mä olin 5-vuotias ja siitä se lähti innostus. Vauhti tuntui aika kovalta, kun 140 vetää jossain pienillä hiekkapoluilla ja hiekkatieillä. Kuinka voi olla sellainen mopo olemassa, joka kuitenkin täyttää näitä kaikkia mopolle asetettavia tehtäviä? Kiertää korttelia, siirtyä nopeasti, käyttää mielikuvitusta, käydä metsän puolella, houkutella tyttöjä. Kaikilla piti olla mankia, kaikki halusi sitä mankia ja kyllähän se semmoista katuuskottavuutta loikui sillä mankilla täräytti siihen kioskille. Niin ei oikein muu kelvannut enää, että kyllä siinä Soliferilla oli vaikea tulla kiskalle, jos siellä oli monta mankia. Niin. Joo, mankin omistaminen oli tosi kova juttu niin kuin teinien keskuudessa siihen aikaan, että sekä pojilla enimmäkseen, mutta oli siinä joukossa muutama tyttökin. Et mä olin kyllä sinänsä aika harvinainen ilmiö silloin. Ja se oli just sopivan matala ja sellainen, että sillä pystyi niin kuin lyhyt ihminenkin ajamaan. Ja se oli niin kuin mulle, koska mä oon ollut aina tämmöinen pätkä, niin se oli mulle niin kuin se ainoa oikea vaihtoehto. Ja se oli makea. Mulla on oma semmoinen tarina tosta. Mä olin hirmu pienikokoinen ja kun manki oli pienikokoinen ja mulla oli semmoinen kullankeltainen metallihohto umpikypärä, missä oli musta visiiri. Ja mä olin siinä kyliltä tullessani oikassut yhden maanviljelijän pellon poikki ja en edes itse sitä silloin ajatellut, mutta tuli viljapellon läpi ja se kypärä oli ainoa, mikä näkyi sieltä viljapellosta, niin paikallinen maanviljelijä oli kertonut naapurille, että hän näki UFOn, kun semmoinen kullankeltainen meni tuosta pellon pintaan myöten ja myöhemmin sitten selvisi, että se oli minä, joka oli oikassut niiden peltoa pitkin. Puhutaan moporassaajista. Niin moporassauksen yksi ulottuvuus on nimenomaan tällainen niin kuin miessosiaalinen. Puhutaan nyt tästä homososiaalisesta liittymisestä. No mihinkä sitä liittymistä tarvitaan, että kun se pelottava toinen sukupuoli siinä, joka kiinnostaa äärettömästi, mutta jota ei osata kuitenkaan käsitellä. Silloin on hyvä heittäytyä tällaisen, niin kuin, mopo on turvallinen ratkaisu. Ja sitten tällainen mankki, kaunis esine ja erilainen, joka erottautuu näistä landetuntureista. Se oli siinä. Mankkimopon suosio kantaa Thor Brandtin johtamaa pientä perheyritystä läpi vaikeiden aikojen.